Tämä tekoälyfirma kertoo rikollisten aseellistaneen tekoälyn. Ilta-Sanomien mukaan synkkä ennustus tekoälystä on nyt toteutunut. Firma itse toki sanoo olevansa yllättynyt hyväksikäytön laajuudesta. Nyt tulee muuten pöyristyttäviä juttuja, joten ota hyvä asento ja kuuntele tarkkaan. Kyse on amerikkalaisesta Claude-chatbotista, jota on nyt hyödynnetty rikolliseen toimintaan. Esimerkiksi yksi kaveri loi automaattisen prosessin, joka etsii kohteita, tunkeutuu tietokantaan, varastaa tiedot ja vielä lähettää lunnasvaatimukset. Tämä kampanja kerkesi pyöriä 3 kuukauden ajan. Se keräsi uhrikseen ainakin 17 eri yritystä, eikä tekijää vieläkään tiedetä. Tässä uhriluettelossa oli jopa yksi puolustusalan yritys, rahalaitos ja useampi terveydenhuollon yritys. Voiko rikolliset siis nyt vain nostaa jalat pöydälle ja antaa tekoälyn tehdä kaikki likaiset työt? Uskomatonta. Ja ei, tässä ei ollut vielä kaikki. Pohjois-Korean huijarit käytti Claudea tekaistakseen työnhakuprofiileja. No tavoitteenahan tässä oli saada etätyöpaikka amerikkalaisissa huippufirmoissa ja saada samalla pääsy niiden järjestelmiin. Tämä on iso uusi vaihe huijauksissa. Asiantuntijat varoittaa, tekoäly nopeuttaa rikollisten toimintaa ja tekee hyökkäyksistä vaarallisempia kuin koskaan aikaisemmin.